Miltä nyt tuntuu? No, täytyy nyt sanoa, että tää oli itse asiassa vuonna 2007 olin karjalaisten olympialaisten mestari, joten tää oli aika tämmönen piece of cake tämänkertainen setti. Mä oon aina ihaillut vaatimattomuutta urheilijoissa, mutta sussa ei tunnu olevan sitä, että mistä tää on tullut? Tää on ihan... sanotaan. Se on ollut paskapää ihan niinku nuoruudesta saakka vai onko tää niinku... Onko se jotain kouluja? Tää on tää kaveripiiri on tämmönen, että tää Joo, kiitos haastattelusta. saa hyvin tämmöstä niinku positiivista energiaa teistä, kun te ootte niin huonoja. Pasila, olkaa hyvä. Kiitoksia. Nyt mestari Sami voi lyödä haastattelijaa. Ei haastattele! Me kameramies.